vaivalloisen näköinen. Se oli Uber-keikka niin hieno! Hei! Welcome to Hollywood! This is Tutka Roadshow. Huomasitko sä, millaisen merkin mä tein? Sä oot oppinut noin, miten poseerataan paparazzeille. Täällä on ihan uudet tämmöset tervehdystyylit täällä Hollywoodissa. Sallikin on oppinut ihan tavoille. On, joo. Ja edelleen mä mainostan sitä, että täällä on hirveän kiva kulkea kadulla, kun täällä edelleen ottaa ne ihmiset kuvia. Hei! Joka ilta kun lähtee ulos, on joku ryhmärämä perässä ja rähtymässä. Sä olit niin oikeassa siinä. Joo. Ei täällä mitään kameroita tarvii. Todellakaan, paitsi Katrinalta. Mä sanoin, me ollaan oltu viikko täällä reissussa. Ja me kävellään tuolla kadulla. Katrilla on toi uusi kamerakännykkä, mitä se pitää koko ajan kädessään. Joka ikisen metrin jälkeen kulmaa ja rakennuksen kohdalla Katri haluaa ottaa kuvaa. No mut meillä on ollut paljon kuvattavaa. On ja meillä on ollut täällä tosi hauskaa. Niin, nyt on yksi viikko takana. Ei, nimenomaan. On mennyt niin nopeasti. Siis todella. Me oltiin yksi päivä tuossa poolilla, Matti, ja tajuttiin, että herran aika, tää aika on mennyt niin äkkiä. Vähän ollaan saatu väriäkin jo. Niin ollaan. Joo. Joo. Ja sitten Lady Gagan konsertissa käytiin. Siellä oltiin. Se oli tosi makea. Jumman kautta, se on kyllä hyvä laulaa se mimmi. Ihan mieletön. Siis ihan mieletön. Mä en tiennyt, että se on noin hyvä. Siis se oli niin hyvä oikeesti, paitsi että meillä oli pikkasen aikaa eroa. Meillä oli pikkasen aikaa eroa. Se oli eka ilta, kun me tultiin tänään. Me mentiin tosiaan katsoa Lady Gagaa, niin molemmat oli siellä silleen yli viimeisten biisien aikaa. Se oli ihan hirveetä. Vedettiin vaan reppuliin niin paljon naamaa ja kahvia ja kaikkea. Ja sit koko ajan käydään vessassa, käydään jossain. Niin, että et pystyy, siis oli kyllä olue. Hei, nyt heti yksi Hollywoodin oikein tunnetu juttu. Helikopteri. Täällä lentää niin koko ajan. Täällä on enemmän helikoptereita kuin lintuja. Ihan oikeesti. Koko ajan. Joku helikopteri johonkin. Mä en tiedä, siis joku sanoi, että se olisi näitä tämmösiä niinku uutisryhmiä, että sektoa, että onko se niinku ruuhkia tuolla highwaylla. Ja hei, mun pitää sanoa, eilen mä kuulin laukauksen ja sitten siinä hotellin ympärillä pyöri toi helikopteri, millä oli semmonen valospotti. Eli siellä etittiin ihan tämmöstä rikollista. Apua! Joo, mä olin jo tommosilla vaarallisilla alueilla kävi eilen. Älä mene semmoseen paikoille, niin koko ajan pitäis olla sun seurassa ja katsoa mihin sä meet. Susta on kyllä tullut semmonen äiti haamu mulle. Sauli, pois sieltä. Joo, sä älä tee noin, älä. Mut hei, nyt me halutaan mennä näyttää teille siis kaksi Hollywoodin niinku suurinta juttua. Me mennään Hollywood Hillsille. Kyllä. Nähdään kohta Hollywood Hillsille. Se on niin hieno paikka, me käytiin vähän tsekkaan paikkoja etukäteen. Vitsi, siellä on makeeta, me näytetään kaikki sieltä. Ja sitten mennään Walk of Famelle. Joo, ja sinne me lähdetään ensimmäisenä ja me näytetään siis just oikein Hollywoodin ydin. Kyllä. Ja näytetään kaikki oikein semmonen behind the scene tyyppinen juttu. Ja me mennään etsiin meille omaa tähteä sinne. Juh, se me tehdään. No niin, me muuten lähdetään nyt siis saman tien. Eipä. Loppu aika kesken. Moro! Nyt me ollaan Hollywoodissa! Hollywoodissa! Walk of Famella päästiin sieltä meidän hotellin poolilta tänne hulinaan. Siis nimenomaan, mutta toisaalta... Tai ei päästiin, vaan jouduttiin. Nyt pitää kyllä ihan oikeesti suoraan sanoa, että tää hulina on ihan järjetön oikeesti. Siis tässä on nyt näyttää vähän rauhallisemmalta, mutta kuulkaa siis oikeesti. Sä saat kävellä täällä 2 minuuttia, niin sulla on kuule... Sulla tommonen nivaska. Samperin moista jotain sightseeing-tuuria ja vitsi, lähde tonne katsomaan jotain julkisten talojen joka puolelle. Siis tää on ihan järjetöntä! Heti kun ne kuulee, että me ollaan Suomesta, terve! Joo. Tää on myös perustamista oikein turistimeininkiä. Ja siis tää on ihan järjettömän pitkä tää Walk of Fame, mutta jos meet Hillsankin tonne päin, niin saat tehdä matkaa oikeesti 1,5 tuntia, koska tässä on joka kadunkulmassa liikennevalot, jossa sä joudut oottaa. Tää ei todellakaan mikään Walk of Fame, siis, vaan jos sä haluat mennä nopeasti, niin tää on Run of Fame ja vaan punaisia päin. Tää on niin pitkä oikeesti. Tohon suuntaan kilometri vähintään, tohon suuntaan toinen kilometri vähintään. Sitten tuo menee sivukortteleillakin tähtiä. Kyllä, näitä tähtiä. Me oltiin sillä lailla, mikä on, kun Samari tähtiä on joka suuntaan. Täällä on kuka Kevin Costneria ja täällä on Anthony Hopkinsia ja täällä on Martin Scorsese, Nicole Kidman, Hal Berry, Steven Spielberg, ihan parhaalla paikalla Kodak Teatterin edes. Kattokaa, missä me ollaan. Oscar-gaala paikalla. Mut se täällä on, niinku, täällä on yli 2000 näitä tähtiä. Tuolla on semmosia nimiä, että ne ennen kuullutkaan. Ihan. Niin. Tossa yksi päivä, kun käppäiltiin, niin katsottiin vaan, että ketäkään tyyppejä nääkin on. Siitä me oltiin niin pettyneitä siihen oikeesti. Me ei tunnettu ketään. No me ei todella. Me käveltiin varmaan 200 metriä sillä, ketään nää on? Sitten me ollaan niinku mietitty, että kyllähän meidän tarvitaan tänne meidän omakin tähti. Joo, hei, siis sen todella, takia, että täällä on jotain tommosia ihan tuntemattomia siis tyyppejä. Todella lähdetään kohteettiin sitä paikkaa, mutta tiedättekö te mitä? Käsittämätöntä on se, että täällä ei ole esimerkiksi Brad Pittillä ei ole omaa tähteä, Angelina Jolilla ei ole omaa tähteä, Jennifer Anistonilla ei ole omaa tähteä, koska ne ei halua tänne tähteä. Enkä mä ihmettele yhtään, koska tää on ihan oikeesti. Siis me luultiin, että ensin me tullaan, että
Mutta onhan tää makea, on tää niinku kokemus nähdä, mutta ei tää voi niinku hirveästi aikaa viettää, koska tää on niin ruuhkainen ja tämmönen turistirysä. Täällä on kuulkaa Elvikset ja Tom Cruise tulee koko ajan, koputtelee olkapäähän. Koko ajan niillä on jotain asiaa. Mä en niinku oikeesti... Ei. Kaiken maailman Spider-Man ja ihmemiestä ja kaikkea täällä vilisee. Ihan otasankki. Ihan ei ole mitään. Venäjä Plus sai muuten tonne tähden just viime viikolla. Tonne noin Disney-studioiden eteen. Tuolla noin. Sinne se päräytti itsensä sinne sitten. Todellakin. Se päräytti. Kattokaa nyt tätä. Siis tämmönen näin. Täällä on jotain kojuja vaan joka puolella. Jotain tommosia noja. Sitten on jo vähän matkaa tohon suuntaan. Tohon suuntaan. Niin siellä on sitten se Chinese Theater, josta on kaikki nää kädenjäljet ja jalanjäljet. Ja mehän mennään käymään sinne siellä. Sinne me mennään nyt kattoon, koska siellä on Johnny Deppin esimerkiksi jalat. Ai että. No niin, katos ketä täällä on. Marilyn! Milloin riisut jumperin? Kato mikä pieni minikenkä. Herranen aika. On varmaan 4. Kato nyt. Siis mikä? Mulla on 50 varmaan mun jalan numero, jos tää on niinku 36 tai joku ton Marilyn. Eli siis se täytyy olla oikeesti... Siis toi Marilynhän on ollut ihan pykmi. Oikeesti. Mulla on 37,5. Joo, siis käpiö koko tää Marilyn. Kato, siinä on se huulenjäljetkin, vai onkohan joku pussannut siihen? Oi, mun täytyy pussata kanssa. Oi, eikö sä pussa? Yö. Nyt me pakko löytää Johnny Deppi. Se on meidän yhteinen yhteinen suosikki. Se oli jossain täällä. Tuolla. Ei täällä. Se oli ihan tää viimeisessä, täällä oikein päädyslaidassa. Mä laitettu tänne kulmaan ihan... Herra jesta, mikä kokoinen popo. Herranen aika. Ja kato, rumat kengät valin. Ihan hirveä, se on niinku talvilenkkarit. Joo. En mä tiedä, että Johnny Depp käyttää semmosia. Vähän meni maku nyt kuule. Joo, kyllä. Olisit vähän jotkut siistimmät valinnut tänne. Niin. Mut kato nyt, miten iso jalka. Miten sitä sanotaan, että se isompi jalka tää? Sehän menee silleen, että mitä isompi jalka, niin sitä pienempi sillä on. Eli yleensä tämmösen mun koko silloin sit justiin vähän sitä isompaa mallia. High five. Hei. Laitetaanko siellä kädet tonne Depin? Sä sanoit äsken, että sä tykkäsi laittaa niitä. No mut jos mä tästä kumminkin vähän sipasin. Tuntuuko hyvältä? No ei, anna sitä käsidesiä mulle. Mä niin lähmäsin tänne kaikki kuule laittaa kaiken maailman yö. Hyi. Hei, kuule, mitäs me tehdään? Me kuule tarvitaan lähteä nyt kuulkaa ihan oikeasti pois täällä. Tää on niin järjetöntä. Etetään meille se oma tähti. Se tähti niin. Piti etsiä. Etetään tähti nyt. Meidän pitää etsiä se tähti. Todellakin. Ihan me etitäänkin, joo tietenkin. Herran aika, mutta tää ei meillä snossua. Joo, ei. Hyvä. Ja sit laitat pesukoneeseen, niin levähtää koko paita sinne. Ei, mut nyt Sauli. Mä voitin Oscar. Mä oon niin onnellinen. I wanna thank you all my family and God. Thank you. This is my best day forever. Minkäs helkkari Oscarin? Odota, katsotaas. Best grandparents. Joo. Mä laitan sen tänne mun Oscar-hyllylle, koska mullahan näit onkin jo tässä. Herranen aika, onks sä mukaan näin challenged? Joo, mä oon lahjakas. Ei, se on Paula Abdul kato. Toski jotain linnunpaskaa, me sinne laitetaan aina. Ei. Hei, kato. Siinä se on. Siihen me te laitetaan. Tähän me täräytetään meidän oma tähti. Todellakin. Mm. Sallisiin. Pois. Tähän laitetaan kuulkaa meidän tähti. Joo. Mitäs me laitetaan siihen? Me laitetaan siihen, että Tiin tutka, jos vielä mahtuu, että Sauli ja Katri. Tiin tutka on laitetaan. Kato, tää lähtee pois. Tää on niin rappiolla tää kaveri tällä hetkellä. Ei kuulkaa. Eikö sehän sai potkutkin siitä, mitkä se oli? Miehen puolikkaat. Joo. Semmosta me ei tarvita. Sellainen tähden lento, että se saa nyt lähteä. Sä oot niin paljon valkotellut kuule viime aikoina. Nyt tarvitaan se ollenkaan tähän. Mitä hampaatkinhan tummuna on mennyt mustaksi ja oikein ruman näköiseksi mennyt koko tyyppi. Ihan kuule, kato, tätä Hollywoodin mainetta tämmösen tähden täällä näin. Ei. Tähän Tiin tutka. Tiin tutka. Me laitetaan kuule, me laitetaan sen, me tämmösiä peruskirjaimilla, me laitetaan strassituksilla. Siihen. Ja laitetaan fosfori ympärille, että loistaa kuin avaruuteen asti toi meidän tehtävä. Loistava idea! Tää on meidän juttu. Siis me niin haitetaan kuule tähän siis tosi kimaltava strassi. Joo. Ja sit tänne fosfori, et hohtaa. Ei kun se on ihan loistava. Niin. No, ei oo mitään tämmöstä tavallista. Nää on niin tylsii nää tähdet. Ihan tylsii. Vähän poikkeava. Just niin.
Ei hyvän näkö, vähän täytyy tehdä vähän. Ja ehkä vielä joku punainen matto tähän ympärille. Ei, ihan varmasti niin. Laitetaan. Pidetään kuin oma seremonia. Ja sitten semmoset sermit siihen, ettei niinku pääse kukaan tästä kävelemään, että pysyy puhtaan. Ei, tää me hoidetaan kuulkaa vielä lopuksi ennen kuin me lähdetään täältä Hollywoodista. Joo. Mut nyt me lähdetään sinne hirsseille katselemaan, kun täällä on niin ruuhkat. Me ei kato yhtään tykään tämmöset. Ei yhtään. No niin. Moro. Herranjumala, täällä menee kuinka pyöräilijöitä. Just puhuttiin, kuinka rauhallisuuteen päästiin tänne vuorille. Hei, me ollaan täällä Hollywood-hiusseillä. Ja siis ajettiin vartin ajoa matka, kuulkaa sieltä kauheasta, siis ihan hirveästä härdellistä. Me oltiin ihan sillä, että yäk pois täältä. Ja sit tuolta haisteltiin. Ihan, täällä oikeesti tuoksuu kesää. Mut just se piti sanoa, että ei tarvitse kuin 15 minuuttia auton kanssa tulla tänne hilseen, niin mihin rauhaan täällä pääsee. Tää on ihan mieletön paikka. Kuule. Mä en oo ennen nähnyt, täällä on kuule näkyy koko Los Angeles. Tässä olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Juu, tässä. Niin hieno, se näkyy downtown. Joo. Tää on täällä meidän nykyinen koti. Just ajateltiin ihan kiitos talo jostain matkan varalta. Olisi... Täällä ei ne paljon maksaa. Tasku rahalla vaan. Pahin vitsä pikkurahaa kuule. Toi matka on ihan mieletön. Joutuu siis ajaa semmoista tämmöstä näin tietä koko ajan. Jos tulee toinen auto vasta, niin en halua tietää, millä käy meidänkin me kuulee Porschelle. Millas tietä me ajettiin oikein? Huono olo itselläs. Eikö musta oli vaan hauska? Tällaista näin. Niin, tällaista tietä. Sitten me tultiin Mulholland Highwayn päähän. Ja siis tänne on ihan mahdoton löytää, ellei tiedä. Siis navigaattori pitää olla. Ei voi muuten. Siis meidän PT-kuva ja pelastus, koska eihän ne nyt ole. No ei se navigaattorikaan, kyllä sekin sekoili. Että ei tää varmaan ihan tarkkoja. No ei. Mut kannattaa niin. Sit katsoa. Sitten tossa toisella puolella on Hollywood Reservaatti. Siellä on jotain niitä intiaaneja. Ja mun mielestä on niinku hauska, kun yleensä jätetään se huonompi maisema sinne kaveran toiselle puolelle, niin... Niin, ei meillä ole huono maisema sielläkin, että voidaan ihan vilastaa. Miten sieltä näkyy? Joo. Jos me näytetään vaikka vähän. Täältä näin, kun käppäillään. Siellähän se on. Nyt on. Kiivetäänkö tohon noin vielä? Taas yksi helikopteri. Kiivetäänkö tänne? Apua. Sauli, ei noin nopea. Hi Hollywood! Se biisi, se Sunrise Avenue biisi, sitä me ollaan kuunneltu koko matka. Siis se on niin sopiva tänne. Hi, iku bye Hollywood Hills. Emme osata laulaa. Siis mä en mut kattokaa tätä, siinä se nyt on. Siis siellä se töröttää takana. Tekis mieli kiivetä sinne, mutta kun sinne ei pääse. Me haluttais kiivetä ihan sinne asti, mutta kun siellä ne sanoo kaikki tyypit, että sinne, siellä on hirveä turvajärjestelmä. No siellä on kuin sähköaidot ja kaikki ennen erä jästä sinne lähdetä kiivetä. Ensimmäisen rousua lopuksi, niin ei tulisi se seuraavien jaksojen olleskaan. Mutta noi siis kyltit on oikeasti varmaan siis... No sanotaan, että on varmaan 10 metriä tuo. Ainakin, niin. Niin, no, yksi kirja. Korkeita. Niin. Et kun tästä on vielä niinku yhden kukkulan verran, joutuis menee tosta muutaman pihan poikki vielä. Mutta siis tossa on, kato, tuolla, kato, nää on näitä hienoja lukaaleja, voi lue, mutta tää ei ole vielä sitä kallisteutua. Me näytetään ne teille, kato, sit vielä myöhemmin. Sitten tulee sieltä kaikki. Niin, mutta täällä on kyllä täälläkin jotain jukiksi, ja täällä on koko kaupunki tänne. Kyllä. Ja voi sanoa, että me ollaan tää päivä kyllä pyöritty ja hyöritty ja menty vaikka missä. Ja sanotaan, että nyt rupeaa jo vähän semmoinen tulee semmoinen lamaannus. Eli tähän on kuule hyvä lopettaa tää tutka. Niin, kyllä, koska nyt ollaan vähän poikki. Mut kato, hei, ensi kerralla, niin kato, mennään Anaheimiin. Siellä on sitten vaikka mitä. Kyllä. Ja Anaheim, ei kun Mighty Ducksit, ei kun Ducksit pelkästään. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Hei. Näin. Moi. Sammy.